Stepa, oot julkaissut yllätysalbumin. Minkälainen yllätys on kyseessä? Paljon ihmisiä tulee kysymään, että koska tulee uusi levy, koska tulee uusi levy. Ja se uusi levy on aika vaikea ja iso projekti, niin tehtiin näistä vanhoista tämmöinen kokoelma. Ja UGL auttoi siinä aika paljon ja nyt se on tuolla digitaalimaailmassa kuunneltavissa. Sun yllätyslevyn nimi on Jätä jämät. Onko se niin kuin jämälevy, onko ne jämäbiisejä? No osa niistä, tai on itse asiassa kaikki on niin kuin jäänyt käyttämättä. Ne on vähän niin kuin jämäbiisejä sinänsä, mutta kyllä niin kuin, ne on ihan oikeita biisejä ja välissä ne on miettinyt, että miksi mä oon jättänytkään nämä käyttämättä tai sillä lailla, että jotenkin kuitenkin minä näen, että se musiikki on vasta musiikkia, kun sillä löytyy kuuntelija ja nyt niillä biiseillä on mahdollisuus löytää kuuntelijat. Jos ne on biisejä, jotka sä oot jättänyt itse käyttämättä ja tavallaan ne on vähän niin kuin jämiä, niin miksi ajattelet, että se olisi ihmiselle iloinen yllätys, että ne saa ne nyt kuultavakseen? No tuota meikä miettikin ja se syy, miksi sen nimi on niin kuin Jätä jämät tai niin kuin B-puoli kokoelma on ihan vaan se, että siellä että mä oon tekemässä tätä toista levyä, jonka nimi on Henget ja siltä on julkaistu jo sinkkuja ja minä haluaisin niin kuin keskittyä enemmän siihen, entä tähän. Tää on vähän niin kuin, että tässä on nyt mixtape ennen tuota virallista levyä, joka on minun mielestä paras levy, minkä mä oon ikinä tehnyt ja mä oon antanut siihen kaiken niin kuin ajan ja taidon, mitä mulla on. Mitä kuuntelija saa sun B-puolilevystä Jätä jämät? No se saa siitä hyvän puolituntisen elämälle ja mä oon miettinyt sitä niin, että kaikki lähti ehkä niin kuin viime kesänä, kun minun mummo ja pappa kuoli ja sitten suku alkoi jakamaan perintöä ja yhtäkkiä kaikki tädit tulee sinne mummolaan ja sitten tulee suvun miehet, isä ja setä ja 10 minuuttia myöhemmin ne kaikki vaan huutaa toisilleen veneen perämoottorista. Kaikista maailman asioista veneen perämoottori ja sitten minä lähden nyt vittuun täältä, että en minä ala katsomaan tämmöistä, että tämä on niin kuin ajan tuhlausta ja siksi meidän, että parasta tehdä tätä musiikkia tässä ehkä puoli tuntia. Ihmiset voi miettiä muuta asiaa kuin veneen perämoottoreita tai semmoisia, millä ei ole oikeasti välttämättä hirveästi merkitystä. Ne ihmiset on pärjännyt 50 vuotta ilman sitä vitun perämoottoria ja ei se nyt voi olla yhtäkkiä niin, kuin niin suuri asia. Kiitos. Kiitos paljon.